Moi! Olet varmaan kuullut tämän tekstin Johanneksen evankeliumin alusta. Alussa oli sana ja sana oli Jumalan kanssa ja sana oli Jumala. No, mikä tämä sana on? Kyseessä on kreikkalainen sana logos, josta saadaan esimerkiksi sana logiikka. Antiikin Kreikassa filosofit pohdiskelevat, että mikä on todellisuuden syvin olemus. Joku ehdotti, että se on vesi, toinen taas ehdotti, että se on tuli. No joo, sitten joku ehdotti, että se on logos, eli suurin piirtein hyvä järjestys. Tätä ideaa sitten jatkettiin Johanneksen evankeliumissa sanomalla, että Jeesus oli logos ihmisenä. Toinen paikka, johon sana viittaa, on tietysti Raamatun alussa oleva luomiskertomus, jossa Jumala luo sanalla. No, onko tässä luomiskertomuksessa sitten mitään hyvää järkeä? Ensin haluan selvittää muutaman perusseikan, jotka selviää selkeällä logiikalla. Ensinnäkin nämä päivät ensimmäisessä 7 päivän luomiskertomuksessa. Sana, joka on kyseessä, on yom, josta saadaan esimerkiksi englanninkielinen sana ion, eli aikakausi. Se tarkoittaa kyllä 24 tunnin päiviä, mutta sillä on myös monta muita merkitystä. Esimerkiksi aikakausi niinä päivinä, aktiivinen kausi niin kuin päivä, verrattuna passiivisempaan kauteen kuten yö. Eli tämän sanan käyttäminen on oivallinen tapa korostaa luojahengen suuruutta sanomalla, että koko maailmankaikkeuden luominen oli Jumalalle kokemuksena verrattavissa meidän työviikkoon. Mutta tämä teksti kuitenkin, kelle ymmärtää logiikkaa, sanoo, että ne ei ole 24 tunnin maapäiviä. Ensinnäkin aurinko, jota tarvitaan 24 tunnin maapäiviin, tulee luoduksi vasta päivällä 4. Tämä on kova looginen vihje, ettei kyseessä voi olla 24 tunnin päiviä. Myös se, että 7. päivä sisältää koko ihmiskunnan historian, tai monen tulkinnan mukana ainakin pitkän kauden siinä alussa, niin puhuu selkeätä kieltä, että ei nämä muutkaan sitten välttämättä ole ihan päiviä. Ja toinen tämmöinen perusseikka on, että nämä ensimmäiset ihmiset, Aatami ja Eeva ja heidän lapset ja näin poispäin, eivät olleet pelkkiä yksilöitä. Sen tietää esimerkiksi siitä, että ensimmäinen kaupunki mainitaan, kun olemassa vain mukaan 4 ihmistä. Ja nimet Aatami ja Eevahan tarkoittaa myös Aatami, tarkoittaa ihmiskuntaa ja Eeva suurin piirtein elämän lähde tai kaikkien äiti. No niin, nyt voidaan hypätä sitten itse kertomukseen. Suosittelen, että luet tämän lyhyen tekstin läpi ja jopa vilkaiset sitä välillä, koska en aio nostaa esiin sanatarkkaa tekstiä, vaan enemmän näyttää, mitä se kuvailee visuaalisesti. Väitän, että voin selkeästi osoittaa, että tämä jopa 3500 vuotta aina teksti kuvaa useampia nykytieteen konsepteja ja teorioita historian tulkitsemisesta. Näitä ovat esimerkiksi alut ja loput koostuen pienemmistä vaiheista, jatkaen uuteen alkuun. Historiallinen dialekti tai materiaalinen dialekti, mitä se nyt katsoo, eli se on tämmöinen prosessi, että teesi, eli jokin asia johtaa sen vastakohtaan, eli antiteesiin, ja siitä seuraa sitten synteesi, eli näiden semmoinen tietynlainen yhdistyminen. Sitten tässä nostetaan myös esiin mies- ja naispainotteisia vaiheita historiassa. Ja niin sanottu jalo-villiteoria tulee myös tässä esiin. Sitten tässä on tietenkin myös materiaalisesta fundamentalismista poikkeavia väitteitä, kuten makroteleologia, eli tämmöinen suunniteltu, että universumilla on merkitys. No, aloitetaan läpikäynnillä alkaen alusta. Tai itse asiassa ennen sanalla luomisen alkua. Ensimmäiset rivit kertoo, että tämä ensimmäinen osuus kuvaa taivaan tai avaruuden ja maan luomista. Eli näiden 2 alueen luomista tullaan kuvaamaan tässä ensimmäisessä prosessissa. Teksti jatkaa, että maa oli muodoton ja tyhjä. Vertaa esimerkiksi Platonin ideoiden maailmaan ja muotojen maailmaan, niin tässä vaiheessa maa oli muodoton ja tyhjä. Ja teksti jatkaa, että Jumalan henki leijui vetten yllä. Tämä on ikään kuin abstrakti suunnitelma tai suunta tulevalle luomiselle. Eli vesiplaneetoilla jumalkuva-olennot muodostuvat vetten yllä, eli maalla. Ja sitten alkaa tämä 6-vaiheinen luominen sanalla, eli logoksella. Tämä on uskomattoman osuvaa. Hebrean kielessään kirjaimet ovat myös numeroita,
ja nämä kirjaimet kautta numerot muodostavat suurempia numerokokonaisuuksia ja ne myös sopivat suurempaan kontekstiin ja näin poispäin. Ja tämähän on nimenomaan juuri miten me olemme edenneet fysiikan, kemian ja biokemian ymmärtämisessä. Ja tämä teos kertoo meille, että kaikki tämä on hyvän luojahengen ilmaisua, eli matemaattis-verbaalista, loogista ja järjestelmällistä sellaista. No niin. Ensimmäinen ajanjakso alkaa valon luomisella, joka sitten erotetaan pimeästä. Toinen ajanjakso vedet alla ja vedet yllä erotetaan toisistaan. Väitän, että aika hyvin kuvaa ilmakehän muodostumista. Kolmas ajanjakso maata esiintyy vesissä ja kasvillisuus muodostuu maaperälle. Neljäs ajanjakso taivaanvalot, aurinkokuu ja tähdet muodostuvat. Tämä on ainoa tapahtuma, joka ei sovi kronologisesti nykyymmärryksen kanssa. Väitän kuitenkin, että valon tärkeys kasvillisuudelle oli ilmiselvää myös muinaisille ihmisille, joten tämä järjestys viestittää jotain olennaista. Nimittäin, että taivaan valot ovat jopa yksinkertaista kasvielämää varten. Tätä näkemystä voidaan kutsua biosentriseksi, eli elämänkeskeiseksi. Verratkaa tätä samanaikaisiin oppeihin, joissa palvottiin aurinkoa. Tai nykytieteeseen, jossa kaikki materia on aika samaa ja universumin suuret mittakaavat sanovat, että me ollaan mitättömiä. Mutta tämä sanoo, että elämä on keskiössä. 5. ajanjakso meret täyttyvät elämästä ja taivas linnuista. Tässä mielenkiintoinen fakta, miltei kaikki nykyään linnut ovat dinosaurusten jälkeläisiä. 6. ajanjakso maa-eläimet luodaan ja prosessi kulminoituu lopulta ihmisiin miehinä ja naisina, Jumalan kuvana. Ja verratkaa myös tätä muihin muinaisiin oppeihin, joiden mukaan vain valtiaat olivat mitään vastaavaa. Tässä kaikki miehet ja naiset on sitä. Ihmisten perusdrivit kuvaillaan tässä samassa kohdassa, että luomakunnan ja eläinten laittaminen alleen, hallitseminen, tätä voidaan ymmärtää tieteeksi tai teknologiaksi, ympäristön hallitseminen. Nykyään teknologian avulla on kerätty kaikki tieto meistä ja se on pyrkimys laittaa meidät jonkun alle. Toinen kuvattu perusdrive on lisääntyminen ja maan täyttäminen, joka on enemmän yhteisöllinen drive. Nämä kaksi drivea, jotka voidaan ajatella olevan miehinen ja naisellinen, ei kuitenkaan tässä liitetä tiettyyn sukupuoleen. Ja nykyään me yleensä myös ymmärretään erottaa fyysinen sukupuoli ja yksilön luonne tällä tavalla. No, tämä ajan muoto ei ole puhtaan lineaarinen, niin kuin tässä kuvassa, vaan nämä ajanjaksot tulevat 3 riveinä päällekkäin. Kerron teille nyt miksi ja lopetan ällistyttävällä kiistattomalla tosiasialla, joka sitoo tämän muinaisen tekstin nykytieteeseen, joten olkaapa nyt tarkkana. Tässä on nyt kyse siitä, mitä voitaisiin kutsua makroteleologiaksi. Teleologia tarkoittaa siis, että on ennakoivaa suunnittelua, eli on merkitystä ja ennalta suunniteltua. Tässä tämä suunnittelu esiintyy seuraavasti. Ajanjakson 6 maa-eläimet ja ihmiset täyttävät ajanjakson 3 maan ja käyttävät sen kasvillisuutta. Ajanjakso 5 merieläimet ja linnut täyttävät ajanjakso 2 meret ja taivaan. Ja ajanjakso 4 aurinko, kuu ja tähdet täyttävät tietysti sitten minkä luomista ajanjaksolla 1 kuvaillaan. Ja tässä on tämä huikea toteamus. Minkä aurinko, kuu ja tähdet täyttävät? No sehän on ulkoavaruus, maailman kaikkeus. Eli ajanjakso 1 täytyy kuvailla avaruuden luomista. Siitä ei pääse mihinkään. Eli tämmöinen kuvailu alusta. Ensimmäistä luomisprosessista alkaen valolla ja kulminoituen ihmisiin 2 eri alueessa, avaruus ja maa. Tämä ensimmäinen kolumni avaruus ja 2 muuta sitten maan päällä. Voin laittaa tähän myös nykyaikaisen tieteellisen illustraation avaruuden kehitysvaiheesta sekä elämän kehitysvaiheessa maan päällä, niin näette kuinka ne loksahtaa mukavasti yhteen. Eli tämä on prosessi, joka johti siihen, että Homo sapiens ilmestyi joskus 200-300 000 vuotta sitten Etiopiassa, alkuvalosta alkaen. Sitten teksti kuvailee 7. päivän. Jos katsotaan tätä rakennetta, minne se 7. päivä tulee. No, sehän tulee avaruuskolumniin, kun sama järjestys jatkuu.
teksti kertoo, että Jumala lepää kaikessa luomistyöstään. Eli mitään uutta ei voi tulla siihen ajanjaksoon. Kun mitään uutta ei tule luoduksi ja aiemmin esiintyi sitä makroteleologiaa, ehdotan, että 7. päivä toistaa tapahtumaketjun avaruuskolumnissa. Eli ensin valo, joka erotetaan pimeydestä, sitten uusi ajanjakso, jolloin pimeydestä erotut taivaanvalot esiintyvät. Nykyajattelussa tätä tapahtumaketjua kutsutaan dialektiksi. Ja se on keskeinen tapa tulkita ja ohjata historiaa. Eli lyhyesti teesi johtaa antiteesiin ja näistä muodostuu sitten synteesi, joka johtaa taas omaan antiteesiinsä ja niin edelleen. Ja tietojen mukaan tämän historian teorian tulisi olla parisataa vuotta vanha nykyfilosofiassa, mutta tässä se esiintyy 3500 vuotta vanhassa tekstissä. Muilla alueilla dialekti on muinainen kuitenkin, esimerkiksi sokraattinen metodi, joka on tietynlainen tapa edistää tietoa, perustuu dialektiin. Eli lause, fiksu kyseenalaistaminen tai vastalause johtaa uuteen ymmärrykseen ja niin edelleen. Myös Buddhan elämässä esiintyy selkeä dialekti. Ensin hän eli suojattua yltäkylläistä elämää, jonka jälkeen 7 vuotta erittäin askeettista elämää, joka sitten johti valaistumiseen ja kultaisen keskitien oivaltamiseen. Väitän, että tämä 7. päivä on tietynlainen ennustus ja selitys sille, miten tekstin jatkoa tulee lukea. Eli ensimmäisen luomisprosessin jälkeen tulee ihmisen alkuhistoria ja se alkaa valon ajalla. Sitten tulee pimeyden aika, sitten tapahtuu jotain, joka erottaa ajanjaksosta 1 ja 4, ja sitä seuraa pimeydestä erotetut valo-olennot, eli erityisen valaistuneet, erikoiset, hyvät henkilöt maailman lavalla, eli tähtiä, aurinko, kuu. Tämä kuvailu 7. ajanjaksossa siis käytännössä tarkoittaa, että ensimmäinen tapahtumaketju, minkä jumalkuva laji elää läpi, kun tulee tietylle tasolle, on valon, sitten pimeyden jakso ja sitten oman planeettansa elämän kokemus taivaan valoista. Tämä tarkoittaa, että niin sanottu astroteologia tulee olla totta ihmishistoriassa. Että kun löydetään astrologista symboliikkaa tiettyjen ihmisten elämässä, niin se ei tarkoita, että se on keksittyä. Ja kun katsomme hieman tarkemmin, se esiintyy abrahamilaisissa uskonnoissa. Israelin profeetat tähtinä, Jeesus aurinkona, tätä on eniten huomautettu. Ja sitten Muhammed pimentyvänä kuuna. Nämä voidaan myös nähdä planetaarisen tietoisuuden superegona, egona ja idinä. Ja kristillisyydessään myös nähdään, että Jeesuksen kautta alkoi uusi luomakunta ja sekin näkyy kristillisyyden historiassa sillä, että alkuvalo, itse Jeesus, alkukristillisyys, vähän valoisampi kausi ja sitten tulee pimeä keskiaika, jonka jälkeen modernin historian vaiheet omine tähtineen. Eli tämä prosessi näkyy myös tässä. No niin, hypätäänpä tekstissä just tähän 7. ajanjaksoon, eli 1. Mooseksen kirja 2. Se alkaa kuvailemaan tapahtumia seuraavalla tavalla, ihan kuin se ensimmäinen sanoi, että alussa Jumala loi taivaan ja maan, niin tässä sanotaan, että tämä on kertomus siitä, kuinka taivas ja maa saivat alkuunsa silloin, kun ne luotiin siihen aikaan, kun Herra Jumala teki maan ja taivaan. Tämä on kertomus siitä, esiintyy monta kertaa tässä tekstissä ja jokainen kerta kyseessä on kronologisesti jatkuva kertomus. Ehdotan, että tämä kuvaa sitä, että maailmankaikkeus ikään kuin kääntyy sisältä ulos ihmisen tietoisuudessa. Että kun ensimmäinen prosessi oli energinen, fyysinen, materiaalinen, biologinen kehitys, niin mitä seuraa on nyt sitten psyykkinen, kulttuurillinen ja kielellinen prosessi. Tässä mä oon lyhyesti illustroinut, mitä tämä 1. Mooseksen kirja 2. kappale kertoo. Lyhyt läpikäynti näistä konsepteista, jotka mainitaan kronologisesti. Ensin mies, puutarha, lähimaantiedettä ja eri luonnonresursseja. Sitten eläimet ja näiden tunteminen liitetään kielen, magian, tieteen kehitykseen. Ja tämä on hyvä pitää mielessä tulkittaessa tulva- ja arkkitarinaa sitten myöhemmin samassa tekstissä.
Ja lopulta nainen luodaan nukkuvan miehen sivusta. Kylkiluu sanoo suuri osa käännöksistä, mutta sivu on se looginen ja se on ihan sama sana. Tämä osuus sitten loppuu kertomalla, että kyseessä on eräänlainen viattomuuden ja avoimuuden aika. Nykyfilosofiassa tätä kutsutaan jalo-villiteoriaksi. Eli nainen ja mies olivat alasti toistensa kanssa eikä tunteneet häpeää. No, entä tämä naisen muodostuminen nukkuvan miehen sivusta? Kun tiedostaa, että tämä teksti oikeasti kertoo maailmankaikkeuden ja ihmiskunnan alun ilmiömäisen monimuotoisella ja osuvalla tavalla, ja kun näkee, että tässä on kyse ihmisistä kymmeniä tuhansia vuosia sitten, esitän tästä kohdasta seuraavan tulkinnan. Miehet olivat ulkona villissä metsästämässä ja naiset hoitivat kotileiriä. Tämä tarkoittaa, että naisen kokemus ja tietoisuus kehittyi kotileirin ympärille, kun taas miehen kotileirin lisäksi ulkomaailman kokemus. Eli miehellä oli nämä 2 aluetta ja naisella vain 1. Sanoisin siis, että ideaali naisen konsepti ja sen palvonta sai alkuunsa nukkuvien metsästysreissulla olevien miesten kaipuusta, unista ja haaveista. Heitetäänpä tähänkin viereen korreloiva nykytieteen versio arkeologisine löytöineen. Eli tämän pitäisi olla kronologisessa järjestyksessä ylhäältä alas. Alhaalla näemme Venuskulttuurin löytöjä. Se oli koko Euroopan kattava ideaalinaiseutta ja hänen antimia yli kaiken arvostava kulttuuri. Alkoi joskus 35 000 vuotta sitten ja viimeisimmät näistä veistoksista on tehty joskus 11-12 000 vuotta sitten. Sitten nähdään jotain alkeellista karttaa ja kaivomaalauksia eläimistä. Ylimpänä oleva leijonamies on Venuskulttuuria vanhempi ainutlaatuinen löytö. Yli 40 000 vuotta vanha teos. Siitä on paljon hypoteeseja. Minä ehdotan, että kyseessä voi nimenomaan olla ideaali sankari alfa miestä palvova teos. Eli kun Venusveistokset olivat suht kasvottavia, mutta muodoltaan runsaita, hedelmällisyyttä ja tiettyä runsasta luonnetta palvova kulttuuri, Big Mama, kotileirin henki, niin tämä teos näyttää olevan mies leijona päällä, todennäköisesti kuvaillen tietynlaista sankarimiesluonnetta. Sanoisin, että tuo ensimmäinen luomisprosessi voisi ilmetä massiivisen inspiraation ja luonnollisen tiedon perusteella. Tämä toinen vaihe ihmisen alkuhistoriasta voi suureksi osaksi kuitenkin olla perinnetietoa. Onhan esimerkiksi Australian alkuasukkaille jopa 60 000 vuotta vanha katkematon kertomusperinne. Heitä löytyy myös tämä muinainen valonjakso ihmisten kertomuksessa. He kutsuvat sitä Dreamtimeiksi, kun kaikki oli sujuvampaa, maagisempaa, yhtä sonea kuin hyvässä unessa. Yksi toinen esimerkki tämmöisestä jatkuvuudesta ihmiskunnan tarinassa ja tietoisuudessa, se keskeinen, on Etiopia, jossa nykyihmiset ilmestyivät joskus 200 000 vuotta sitten. Etiopian tradition mukaan Raamatun komppaamana Etiopiasta tuli toinen Israel Daavidin aikaan. Hän sai poikalapsen Etiopian eli Sheban kuningattaren kanssa ja tämä poika sitten kävi aikuisena Israelissa ja näin poispäin. Tiedetään myös, että Etiopia oli ensimmäisiä, jopa ensimmäinen maa, joka hyväksyi Jeesuksen messiaksena, eli kääntyi kristilliseksi. Tämä ei ole yleisessä tiedossa, mutta Etiopiassa tapahtui myös protovalaistuminen vuosikymmeniä ennen suurvalaistumista kristillisessä Euroopassa. Tämä tapahtui filosofin nimeltä Zera Jakubin myötä. Tämän tulisi osoittaa tieteellisellä toistamisella, että valaistuminen on pitkäaikaisen kristillisen kulttuurin tulos, eikä ateismi ja maallistumisen. Itse asiassa maallistuminen on kristillisyyden muoto, kun se on juurtunut niin syvälle, että se on itsestään selvää. Ja tietynlaiset arvot ja anteeksianto ja tämmöinen. Etiopia oli myös ainut afrikkalainen maa, jota ei koskaan kolonisoitu, vaikka fasistinen Italia miehitti maata kyllä muutaman vuoden toisen maailmansodan aikana. Eli väitän, että ihmiskunnan tarina on tietyllä tapaa Etiopia-sentrinen, tai että tämä meidän kaikkien juuripaikka on toiminut eri kehitysaskeleiden varmistajana. Siksi valaistumisen antiteesi-ideologiat, eli kollektiiviset tyrannialiikkeet, kuten fasismi ja kommunismi, ovat niin himoineet sitä.
Haile Selassie ruumiillisti viime vuosisadan aikana koko tämän alkupaikan katkemattoman tietoisuusketjun. Ja viimeisimmissä paikoissa, jonka ihminen asutti, eli Karibiassa, Jamaikassa, nousi Rastafari-liike. Eli tässä on ollut tämmöinen selkeä, vahvasti hengellinen alfa-omega-tapahtuma modernilla maailman lavalla, joka on mennyt monelta ohi. Kuulen siellä jonkun ajattelevan, että minä en tollaisia Rastafari-juttuja, mieluummin on pastafari, uskon lentävään spagettihirviön tai muuta. No sekin on aika mielenkiintoinen juttu, että tämä pastafarien lentävä spagettihirviö, hän on oikea ikään kuin Jumala. Sehän kuvailee ihmisen hermostoa, eli kun luut ja lihat ja elimet ottaa pois ja jää vaan ihmisen aivot ja hermosto, niin se on se lentävä spagettihirviö. Ja tämä symboliikkahan on tuttu kautta kristillisen taiteen. Esimerkiksi tämä Michelangelon Aatami ja Jumala. Niin kuin katsotte tässä tarkkaan, niin tämä Jumalan mies on aivoissa sieltä käpyrauhasesta otsan läpi koskettaa Aatamia. Tässä sitten kuva, jonka joku on tehnyt, nimittäin osoittain sitä. Ja tämä käpyrauhanenhan on yleinen symboli mysteeritieteissä, että esiintyy monessa taiteessa. Tämä käpyrauhanen on ikään kuin kolmas silmä. Ja Jeesuskin sanoi, että kun silmänne on yksi, niin koko kehonne täyttyy valosta. Ja monethan sanoi, että miksi nyt tätä luoja Jumalaa, miksi semmoisen pitäisi uskoa, että onhan niin paljon muinaisia jumalia, mihin ei uskota enää. Ja tämäkin on tietynlainen väärinkäsitys siitä, mitä uskonto oli muinaisessa maailmassa. Että kun katsoo ympäri tätä kulttuuria ja ihmisiä, niin on hirveän paljon Mammonan palvontaa, Afroditen palvontaa, Mars-palvontaa, Eros-palvontaa ja niin edelleen ja niin edelleen. Eli tämmöisiä rahaa, kauneutta, mitä lie. Että sitähän se on. Ja tämä Jeesuksessa näkyvä Jumala on logosta ja agapea. Eli se on siinä kontekstissa. No niin, semmonen pieni tietopaketti. Toivottavasti herättää keskustelua ja